Tervetuloa Pälkäneen Vehkajärvelle. Minä olen Hannu Majava Remax Centeristä. Tiesithän, että Remax on maailman suurin kiinteistön välitysketju. Seisomme nyt Vehkajärvellä osoitteessa Kariniementie 66. Meillä on myynnissä tämä kiinteistökokonaisuus. Mökki sisältää 67 neliötä ja se on 1,5 kerroksinen. Alakerrassa on tupakeittiö, kodinhoito kautta kylpyhuone. Yläkerrassa on 1 makuuhuone ja WC. Tässä mökissä on lisäksi noin 24 terassi. Katsotaanpa vähän mitä muuta täältä tontilta löytyy. Mennään tänne päin rantaa kohti. Aurinko on tuolla minun oikealla puolella, joten etelä on suurin piirtein siellä. Tässä meillä vuonna 1967 rakennettu hirrestä idyllinen ja ajan henkeen sopiva rantasauna. Ja toki laituri löytyy sieltä rannasta. Ranta on hiekkapohjainen, niin kuin kuvasta näkyy, ja laiturin nokassa on suurin piirtein kaulavedet. Ja tästä lähdemme kävelemään tänne oikealle puolelle ja saavumme erilliselle rantaterassille. Rantaterassilla on lisäksi pergola ja pieni vesipiste kalan käsittelyä ja ruoanlaittoa varten. Ja tässä kokonaisuutta rannasta käsin kameran takaa. Mennään katsomaan mitä tuolta talon takaa löytyy. Tuossa taakseni jäi kasvihuone. Ja menemme nyt tänne talon taakse ja sieltä vasemmalta löytyy puuse, jossa Biolanin WC-istuin. Ja tässä oikealla vierasmaja. Tämä kohde sijaitsee noin 60 kilometriä Tampereen keskustasta. Ajomatkaa tulee noin 60 minuuttia. Tämä on kohde, joka sinun pitää ehdottomasti nähdä. Soita minulle tai ota muuten yhteyttä, niin tullaan katsomaan. Tervetuloa!